Ja tervetuloa Ruotsi Vlogiin, ja tänään meillä kokkinurkkauksessa kokataan Iskender Kebab. Tehdään siihen semmoinen aurajuusto jukurtti kastike, sekä tehdään omatekoiselle kebabille oma kastike. Ja sen tekemiseen tietenkin tarvitset servalaiset raaka-ainekset. Omatekoista kebabia, tomaattisosetta, punasipulia, kurkkua, tomaattia, pikkusen pepperonia, pitaleipiä, jäävuorisalaattia, Coca-Colaa, aurajuustoa murennettuna ja creme fraisee ja turkkilaista jukurttia. Ja eiköhän ruveta hommiin, ruvetaan väättelemään kastikkeet jääkaappiin vetäytymään. Puh! Ekana otetaan kattila, isketään levylle. Ja kattila isketään 2-packin luista puristettua räppiöljyä. Aivan pieniliraus. Sitten puristellaan pari tuupia tomaattisosetta. Sitten desin verran ketsuppia sekaan. Potketaan. Sitten sekaan isketään Coca-Colaa, vähän notkistetaan sitä, ei kuitenkaan semmoiseksi liruksi tehdä. Lisää vielä. Pikkasen vielä. Sitten voi laittaa levy kiinni, alkaa olemaan tämmöistä kastikemaista. Erittäin hyvän näköistä minun mielestä. Ja sitten isketään pikkusen musta pippuria. Tuosta aika reippaasti. Sitten pitäisi laittaa chilijauhetta, mutta mä korvaan sen tällä savunakalla, mikä mulla oli ennestään jääkaapissa. Tätä tulee semmonen teelusikallinen, jos haluaa. Riippuu kuinka tuli se haluaa. Laitetaan nyt kuitenkin savunakaa, saadaan vähän tulisempi kastike. Siinä ihan jees. Sitten suolaa. Sitten pikkusen basilikaa. Ja jos haluaa valkosipulisen maun, niin laitetaan valkosipulia. Sitten sotketaan. Sitten pikkusen oregaanoa. Maistetaan, mitä maistuu. Oi, oi. Nyt on pientä potkuakin. Erittäin hyvä. Nyt on hyvä. Sitten otetaan kulho ja kaitaan toi kastike tänne kulhoon. Sitten jääkaappiin vetäytymään sinne. Sitten otetaan taas tyhjä kulho. Ja tänne kulhoon isketään turkkilaista jogurttia koko purkki. Sekä sitten ranskan kermaa, yksi pikkupurkillinen. Sitten pikkusen aurajuustoa murennettua. Pistetään koko pussillinen. No. Sitten sekoitellaan. Maistetaan. Sitten puristetaan sekaan 3 valkosipulia. Mulla on tämän kokoiset. Sotketaan jälleen kerran. Ai että toi loppumaku. 5/5. Sitten muuten kansi päälle ja jääkaappi. Sitten ruvetaankin pilkkomishommiin. Kaikki ihan pieniksi palasiksi. Sitten taas vähän tulikuuma veden alle tätä oma tekemää kebabia. Sitten otetaan lautane. Avataan kebabipötkö. Ja filiaativeitsellä leikataan tuosta tuommoista kebab-suikaletta. Huolta vähän lisää. Ja näin saatiin tämmönen pikkusatsi kebabia. Sitten paistinpannu levykutoselle ja kaadetaan kebabit tänne pannuun. Ihan tämmönen pikku tilkka öljyä ei todellakaan välttämättä edes tarvii, mutta laitetaan. No niin, ja nyt kun on ainekset kasassa, niin ruvetaan täyttämispuuhiin. Otetaan ensin pohjalle jäävuorisalaattia pikkasen tosta. Sitten tomaattia. Kurkkua,
apua. Sitten otetaan uusi lautane. Otetaan tästä sen verran pitaleipää, kun halutaan syyä. Tai vaikka pari kourallista. Sitten otetaan snapsilasi. Isketään vettä. Tähän keskelle tilaa. Laitetaan snapsilasi keskelle ja mikro. Noin. Sitten isketään nämä leivät tähän. On muuten pehmeitä. Jeesus, hyvä. Sitten päälle aimoannos kebabia. Ai ei. Sitten otetaan jääkaapista meidän kebabisoossi. Sekä tää toinen soossi. Tää on vetäytynyt hyvin. Oi oi oi. Sitten lopuksi isketään tuosta muutama sipulireikas. Sitten jalapeenoja tähän päälle muutama. Oi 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 oi. No niin, ja tässä se on settien setti, kebab iskenteeri. Ja jälleen kerran on kyllä ihan 5/5 annos, ja jos tällä ei perkele lähde nälkä, niin sitten täytyy lähteä kyllä varmaan jonnekin painonpudotuskurssiin. Oh, tämä on erittäin hyvä. Ja semmoset kebabit tehtiin tällä kertaa. Mun oma kebabiohje löytyy mun aikaisemmista videoista. Tän verran tuosta maistoin. On muuten erittäin hyvää 5/5. Suosittelen kokeilemaan. Ei voi kyllä muuta kuin suositella. Roitsuvlogs kiittää ja kuittaa näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.